katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt mä ajattelin kertoa teille 3 tarinaa siitä, kun mä oon jäänyt jumiin erinäisiin paikkoihin. Siitä tulee myöhemmin jatko-osaakin, jos tämän haluatte. Mutta siis jumissa tarinoita osa 1. Siis ja nämä on siis kaikki ihan tosia. Siis mä ja pikkuisko joskus, mä olin joku 12, me riideltiin ihan, en muista mistä, me riideltiin jostain. Mä menin parvekkeelle turvaan, mä asuttiin Keski-Suomessa maalla, mä asuttiin 3. kerroksessa. Sitten mä menin parvekkeelle turvaan. Sitten pikkusisko nukahti sohvalle ja arva mitä sitten. Äiti oli yöllä töissä ja oli syksy, kylmä. Todella kylmä. Siellä on kyllä yksi viltti. Mä olin siellä parvekkeella sen koko yön. Se viltti piti mut jotenkin lämpimänä. Mä varmaan valistelematta tunnin, ehkä kauemminkin pakkasin oveen, että jos pikkuhisko heräisi. Ei herännyt. Sitten siellä oli onneksi semmonen joku pieni ämpäri, kun enhän päässyt siltä siis parvekkeelta yhtään mihinkään. En pois, koska se oli 3. kerroksessa, jos liian vaarasta lähteä sieltä yhtään mihinkään. Mä käyn vessassakin siellä silloin siihen ämpäriin. Ja kun mä koppuutin siihen ikkunaan, alakerran naapuri valitti, mutta mä olin nuori ja ujo ja kaikkea, niin enhän mä sille saanut sanottua, että mä olin parvekkeella jumissa. Se on muuten kiva. Paitsi se yksi hyvä juttu siinä oli. Mä näin lentotähden. Se on itse saanut katsoa, kerran mä oon nähnyt lentotähden. Mä olin just se joku 12-13. Jotain sitä luokkaa. Seuraavana aamuna äiti tuli yöllä töistä kotiin. Pikkuisku sai aika kovat huudot. Tietenkin. Mä olin syksyllä kylmänä yöllä ulkona ja pikkuisku nukkui kuin tukki sohvalla. Eikä herännyt yhtään mitään. Niin paljon. Juu. Et mä muistan sen, että mä olisin lähtenyt seuraavana päivänä kouluun, mutta kuulemma mä olin sen päivän kotona. Ainakin pikkuisku ja äiti muisti sen mukaan. Mutta se mennyt niin. Joka tapauksessa se on yksi tarina, missä mä oon jumissa. Tarina 2. Tää tapahtui ihan itse asiassa äskettäin. Siis kun mä olin siellä Katrineholmin saaressa. Ensimmäisenä, siis mä monta kertaa aina soitin sitä paikkaa ympäri. Niin myös silloin kerran, kun mä olin siellä nyt pari viikkoa sitten. Niin. Eka kerran siis, ja se saari on niinku, no kuvitellaan, että se on mun käsi. Ensimmäisenä päivänä mä soitin tänne. Toisena päivänä mä soitin tänne. Seuraavana päivänä saaren ympäri. Sitten 4. päivänä, tai 5. no kuitenkin. Sitten mä soitin, siis se paikka on niinku, kuvitellaan, että se on tässä. Niin mä soitin täältä tänne. Siellä oli yksi autiotalo. Mutta se vene vuoti jo siis silloin, kun mä olin menossa sinne. Mutta se alkoi vuotaa vähän enemmän. Mä rantauduin sinne saareen tai siihen kohtaan. Niin sit mä olin, että okei, vene vuotaa niin, että se alkoi raanasta tulisi vettä sisään. Joo, nyt mä en kyllä lähde yhtään takaisin, että mä oon oikeasti isommassa merihädässä kuin ikinä. En ottanut sitä riskiä, mutta onneksi mulla oli kännykkä. Sai soittua merivartiostoon, että hei, mulla on pikkuinen ongelma. Mä en päässyt sinne, minne mun pitäisi mennä. Että juu. Mulla oli puhelimessa 112. Mun piti soittaa sitten tietysti sinne. Mä en sit jäänyt sinne autiotalolle hengailemaan niin yhtä ylimääräiseksi aikaa, koska oli, niin mä lähdin sinne jotain 8 aikoihin. Jotain, ja olin ehkä 9 aikoihin takaisin. Niin kuin tuli pimeät, mä olin takaisin. Koska ne tuli pelastaa mut sieltä sen merivartiosta. Mä olin siellä paikassa noin 40 minuuttia. Eli se merivartiosta tuli ihan Helsingistä asti hakemaan mut sieltä
Sipon saaristosta. Mä oikeasti ajattelin, että jos mä olisin jäänyt sinne, tai jos mä olisin lähtenyt soutamaan sillä veneellä, niin mä olisin puolessa välissä siellä jossain merihädässä. Koska se matka oli kuitenkin kilometrin mittainen ja yksin sä et voi menettää tyhjätä vedestä ja soutaa samaan aikaan. Se on vähän mahdoton tehtävä. Siksi mä toisin sinne merivartioston. Mä tiesin, että jos mä en olisi tehnyt sitä, niin olisi oikeasti ollut hätää kärsimässä. Ensimmäistä kertaa, kun olen soittanut hätänumeroa, varsinkin itselleni. Juu. Se oli siis se toinen tarina. Ja sitten kolmas tarina. Näitä itse asiassa on useampikin, mutta mä kerron nyt vain yhden niistä. Päätän vaikka, joo. Mä olin Lahdessa. Mä olin jotain keikkaa mennyt katsomaan sinne ja mulla ei luonnollisesti ollut varaa mennä hotelliin tai muuta vastaavaa. Mä olin Lahden juna-asemalla. Mä olin menossa sinne siis takaisinpäin, niin mä olin sitten hengailin ja Lahden juna-asemalla. Silloinkin oli talvi. Kylmä. Ja mutta sitten mietin, mitä mä siellä oli joku muukin siellä asemalla ja me juteltiin vähän kaikille. Se selvisi, että siellä ei ollut asuntoa edes. Se oli ihan selväjärkinen tyyppi kuitenkin. Sitten kuitenkin jostain mä syystä hengailin myös siellä asemalla. En muista mitä keikkaa mä olin mennessä katsomassa, mutta joka tapauksessa mä hengailin vielä asemalla, koska mulla oli varahotelli tai mihinkään muuhun. Eikä junalla päässyt enää mihinkään. Mä juttelin sitten sen asunnottoman kanssa siellä. Mä sit kyllä liikuin koko ajan, pidän itseni lämpimänä. Mutta itse asiassa näitä asemalla olevia tarinoita on itse asiassa aika montakin. Mä oon tähän yksi ekstra tarina. Koska niin on käynyt myös muun muassa, kun on mennyt Tähdet-Studion Sipooseen, niin kun mä kaikki muut kulkin sitä autoa pois. Mulla ei luonnollisesti ole autoa, koska ei ole rahaa vielä. Niin mä kävelen sieltä Sipon korvasta Keravan juna-asemalle ja mä oon vikajuna meni jo. Mä siellä hengasin hississä sen seuraavan yön ja lähdin aamujunalla takaisin kotiin. Niitä ei onneksi tapahtunut ihan hirveän, mutta sen mä kerkesin vikajunaa silloin kun sinne Sipoon sen TTK-studiolle. Siis se oli vielä oikeasti ihan määrässä paikassa, että julkisilla pääsee kyllä sinne, mutta ei todellakaan pääsisi pois sieltä. Näitä. Tässä on nämä 3 jumissa tarinaa. Ja jos tulee tykkäyksiä 100, niin näitä tarinoita on lisää itse asiassa erilaisia. Se oli yksi ekstra jo nyt, mutta että jos tykkäyksiä tulee 100, niin tulee Jumissa tarinoita osa 2. Juu. Tykätkää ja tilakkaa kanava ja aiheideoitakin voi laittaa tonne alas. Juu. Ensi video.